No niin, joo, tosiaan. Y100 on nyt myyty. Se lähti tossa viikko 2 sitten. Paitsi nyt sit luultavasti kun tää video tulee ulos, niin sit siitä on pidempi aika. Mutta nyt olisi tarkoitus lähteä hakemaan uutta pyörää, uutta projektia. Mikä pitäisi vähän kasaa, nyt siinä on koneosissa ja tälleen pitää kasaa. Ja sit jos sillä kävisi ajelee 1 tai 2 kertaa ja sit vaan myy pois taas. Sitten katsoa, että tuleeko vielä jotain projektia, mikä pitää kasaa ja myydä pois ja ottaa voitot vai tuleeko sit ihan käyttöpyörä. Mut joo, täältä pitäisi tyhjentää kaikki turhat tavarat pois ja sit pitäisi lähteä ajelemaan tonne suht lähelle Kouvolaa. Sieltä haetaan pyörä ja katsotaan mitä tähän sit tulee tähän videoon lisäksi. Että voi olla vähän lyhkäisempi video, mutta eipä sillä nyt niin väliä ja tälleen. Niin, että nyt on ollut vähän tommosia teknisiä ongelmia näiden videoiden teossa, että mulla hajosi tietokoneessa nyt saatiin toimimaan ja sitten uusi GoPro, se Hero 12, niin lopetti toiminnan, kun kuvailtiin ytsiä. Niin se hajosi ja sieltä on nyt tulossa uusi GoPro kokonaan. Uusi Hero 12, niin joutuu puhelimella ja vanhalla GoPro vähän kuvailemaan, mutta noniin, nyt on 1 KPL uusi pyörä haettu. 150 SX välimalli lyömässä jenneen pitäisi vähän kasaa. Siellä on koneosissa ja sylinteri on jossain vitun piilossa. En tiedä. Nyt pitäisi ajaa kotiin. Ollaan jossain Lapijärven pizzeriassa tällä hetkellä. Joku 2010 VM muistaakseni. Jotain sellaista kuitenkin. Tässä on erittäin vähän ajettu kone. Tässä on niinku OEM-pytty, mikä on tullut tehtaalta. Se on vaan leiponut. Nyt se on pinotettu uudelleen. Uusi mäntä on tilattu. Ja sitten uudet koneen laakerit, tiivisteet YMS on tulossa. Ja tällä viikolla tää pitäisi nyt niinku kasaa ja saada ajoa. Sitten tulee oma videonsa vielä. Viskasataan toi kone ja lyödään pyörä käyntiin ja sit katsotaan, jos tää kävisi ajaa jossain nopeasti. Ja sit myyntiin. Mutta ei pitäisi sen kummosempi ole perus 159 SX. Vähän ajettu. Tuli vielä toinen swingi. 4 kumia, piikkikumit ja uudet kumit vissiin näette, koska nää on vähän. Näille ei ihan hirveemmin ajeta enää. Tai ajetaan, mut ei tosiaan hirveemmin oo pitoja. Ja silleen. Ja sit tässä tuli joku PPS-putki, mistä en oo ikin kyllä itse kuullut, mutta se piti aluksi myydä ja vaihtaa vakioputkea, mutta nyt se tuleekin tähän kiinni, niin ihan priima. Joo, tässä on kone, siellä on ihan pränikät V-Forcet ja Kamp ja kaikki herkut, se on niinku periaatteessa 0 ajettu. Siinä ei oo mitään vikaa, siinä on se uusi mäntä tulossa. Sitten tässä on tää putki, PPS putki ja se on nopeassa kunnostuksessa siinä, että tulee hyvän näköinen. Sitten siinä on vakioenkkää ja täällä on sit kaikkea sälää, et siinä on piikkikumit ja tossa on uusi takaklemmi. Uutta etuklemmiä ei ollut muistaakseni sittenkään, eikä näytä oleva. Sitten on swingi ja sitten on kaikkia katteita ja muuta sälää. Ja
Täällä on sälää vähän kaikkialla ja sitten täällä on yksi tai derpi-osia ja tuolla on tossa nojaa yksi derpi. Sekin on yksi projekti, siitäkin pitäisi tulla ehkä video jossain vaiheessa. Mut joo, eipä tässä tähän videoon sit oikein oo muuta. Et nähdään ensi videon parissa. Moro.